vähemmän kokouksia. Me ollaan siis kokoususkovainen kirkko eikä Jeesus-uskovainen kirkko. Oikeassa seurakunnassa meidän täytyy jotenkin kestää toisiamme. Et kysele, et tuomitse, et puhu, että meniköhän tuo elämä sulla nyt ihan niin kuin olisi pitänyt. Vaan otat syliin identiteettiinkin liittyviä hyvin eksistentiaalisia, kipeitäkin vaiheita. Niin niissä mä oon kokenut, että Jumala on kohdellut minua hyvin hellästi. Se on Jumalan lämmintä huolenpitoa. En mä oikein olisi varmaan selvinnyt tästä elämästä ilman Jumalan hellää huolenpitoa. On toinen sunnuntai pääsiäisestä. Aiheena on hyvä paimen. Tänään olen tullut tapaamaan emeriittapiispa Irja Askolaa. Tervetuloa Kirkkovuosi-podcastiin, Irja. Kiitos paljon. Pääsiäisestä on nyt pari viikkoa. Mitä, Irja, sinulle merkitsee pääsiäinen? Pääsiäinen on minusta just se, että kivi on vieritetty pois. Se on minusta se kaikkein kaunein kohta siinä pääsiäisevankeliumissa, että nyt kerta kaikkiaan voi vaan tuoksutella sitä ylösnousemuspuutarhan kukoistavaa, vähitellen nuppuja aukeavia kukkia ja oikeasti niin kuin antaa sen pääsiäisen tuoksun, valon ja sen, että ihan oikeasti kivi on vieritetty pois. Ja sitten se pääsiäisen toinen kaunein lause on minusta se, kun ylösnoussut Kristus ensimmäisenä lauseenaan sanoo. Siis minusta on tosi koskettavaa. Siinä ei ollut siis moitetta, ei tämmöistä suurta julistusta, poliittista tai ties mitä hengellistä pauhua, vaan että hei nainen, mitä sinä itket? Se on niin kuin meidän tehtävä myös tällä hetkellä, että kysyä ensin ja sitten vasta vastata. Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoo, totisesti, joka ei mene lammastarhaan portista, vaan kiipeää sinne muualta, on varas ja rosvo. Se, joka menee portista, on lampaiden paimen. Hänelle vartija avaa portin ja lampaat kuuntelevat hänen ääntään. Hän kutsuu lampaitaan nimeltä ja vie ne laitumelle. Laskettuaan ulos kaikki lampaansa hän kulkee niiden edellä ja lampaat seuraavat häntä, koska ne tuntevat hänen äänensä. Vierasta ne eivät lähde seuraamaan, vaan karkaavat hänen luotaan, sillä ne eivät tunne vieraan ääntä. Jeesus on hyvä paimen. Mitä se tarkoittaa, että Jeesus on paimen? Tämä on aika tämmöistä agraaria maalaiskieltä, mutta toisaalta se kiehtovuus voi olla myös siinä, että on olemassa semmoinen ravintoa ja iloa ja kauneutta sisältävä paikka. Tämä vähän niin kuin salainen puutarha. Paitsi salainen puutarha ei saisi olla salainen, vaan kaikille avoin. Ja se on minusta tuossa tekstissä myös mielenkiintoista, että sinne ravitsevaan paikkaan, niitylle, armon niitylle, pelastuksen ja vapauden ja voimaantumisen niitylle, niin sinne ei pääse kepulikonstein. Kuka yritti niin kuin sen muurin yli hyppiä niin tai näin tai tehdä niin kuin köysirataa tai muuta, että pääsisi. Mutta ei. Sinne mennään siitä kauniista portista, joka ehkä on kauniin mosaiikkipaloin koristeltu se kaari siinä. Ja kun siitä tulee, pääsenkö sisään, niin portinvartija, gatekeeper,
onpa hän sitten Pietari tai joku tiukkapipoinen uskovainen, että olettekohan te nyt kelpaavia. Niin silloin hän kuulee sanan, sinä olet tervetullut. Jumalan kaunein sana sinulle on, olet tervetullut. Ja sitten vielä jos mennään takaisin tähän hyvään paimeneen, niin sitä mä vähän vierastan tässä, että hyvä paimen kulkee niin kuin laumansa edessä, kun minä olen tottunut niin kuin näkemään sen kuvan ja jotkut tekstikirjoituksetkin siitä, että hyvä paimen kulkee siellä laumansa perässä sen sauvansa kanssa. Kun minut viittiin piispaksi, niin siellä oli juuri jossakin puheessa tämä, että on oleellista, että sinä muistat myös sen, toki sen esikuvallisuuden vaatimuksen ja johtajuuden vaatimuksen laumasi edessä, mutta on oleellista, että se piispan sauva on sitä varten, kun joku on juuri luiskahtamassa epätoivonsa johonkin alhoihin ja tippumassa joko syvän masennuksen tai itsetuhoisen käytöksen niin kuin keskelle tai uupumuksen keskelle pelkästään, niin silloin sinä hyvänä paimenena kuljet siellä takana ja huolehdit, että ennen kuin sinne rotkoon alkaa tippua, niin sinä vedät hänet ylös. Et kysele, et tuomitse, et puhu, että meniköhän tuo elämä sulla nyt ihan niin kuin olisi pitänyt, vaan otat syliin. Mistä asti sä oot itse ollut Jeesuksen laumassa? En mä tiedä. Musta tuntuu, että mä oon ollut aina. Mut on kastettu. Joo, mä en ole tullut myöskään uskoon. Usko on tullut minuun ja Jumala on pitänyt huolta kaikenlaisissa elämänvaiheissa. Meidän perheen elämä on ollut ihan pelkästään helppoa. Ja sekin on ollut mulle tärkeää, että lukee varsinkin siis evankeliumia, Jeesuksen lähi-ihmisiä ja heidän elämäntilanteita, niin eihän se ole pelkästään semmoista harrasta hyrinää, vaan aika raadollistakin. Niin se on ollut mulle myöskin tärkeää, että kaikenlaiset ihmiset mahtuvat siihen ja niin minäkin sitten näytän tulleen siihen joukkoon mukaan kutsuttuna. Mainitsit, että näet paimenen semmoisena peränpitäjänä, joka tarvittaessa käyttää sitä sauvansa nimenomaan toisaalta poimimaan niitä jotka on niin kuin tipahtamassa siitä kyydistä, mutta varmasti myös niitä, jotka on niin kuin menossa tässä sinne väärään suuntaan, niin kuin kertomassa, että tämä on se tie. Koetko sä, että Jumala on sua semmoisella väkevällä kädellä ohjannut elämässä jossakin tilanteessa? Ehkä mä koen, että Jumala on ollut minulle kyllä hyvin hellä. Toki niin kuin niissä kriiseissä, jotka ei ole minun mielestäni Jumalan aiheuttama kriisi, vaan elämän raadollisuuteen kuuluva kriisi, mutta kun esimerkiksi isäni, mä olin 8-vuotias juuri, täyttänyt 8 vuotta, ja isäni oli niin kuin maailman tärkein ihminen minulle. Niin kun hän aamulla lähti töihin ja vilkutti ovelta ja sanoi, että illalla taas nähdään. Ja sitä iltaa ei tullut koskaan, koska hän sai vakavan sydäninfarktin ja siihen aikaan ei ollut medihelejä eikä muita tämmöisiä pikaisia elvytysvälineitä, niin todellakaan isä ei palannut kotiin. Ja se oli niinku semmoinen, joka yhtäältä niinku koetteli minun uskoani,
niin kuin tietyllä tavalla myös äitini ja täysin yllättävä kuolema paljon sitten siitä eteenpäin vuosissa mennen. Ja sitten on joitakin tähän kirkkoinstituutioon liittyviä kriisejä, että voiko tämmöisessä kirkossa nyt sitten olla, kun tässä on niin paljon sitä ja tätä ja tuota. Mutta silloin mä kuitenkin koin, että just näissä kriisikohdissa, niin niissä mä oon kokenut, että Jumala on kohdellut minua hyvin hellästi. Hän ei ole jättänyt minua niissä tilanteissa, vaikka mä olisin jo varmaan ollut valmis sanomaan, että goodbye, että ei ehkä enää tavata. Mutta hän ei pakottanut, kukaan ei ole koskaan pakottanut minua tulemaan uskoon eikä olemaan uskovainen, vaan se on Jumalan lämmintä huolenpitoa. En mä oikein voisi varmaan selvinnyt tästä elämästä ilman Jumalan hellää huolenpitoa. Suomessa on naispappeja ollut vuodesta 1986 ja sä olit yksi ensimmäisistä, eikö vain? Niin, 1986 tehtiin se päätös, että 1988 vihittiin ensimmäiset naispapit. Meni vielä pari vuotta sitten. Niin. Kun tämä oli maaliskuussa, niin sitten samana vuonna, niin kun mentiin ikäjärjestyksessä, niin sitten minä sain olla mukana siinä elokuun vihkimyksessä, joka oli sillä tavalla kiva, että silloin, no monellakin tavalla se oli myös syvästi kiva ja siunaava kokemus, mutta meitä oli sillä mieluisaa, että kaikki seurakuntaopistolla silloin töissä olevat lehtorit, joihin minäkin siihen aikaan kuuluin, niin me oltiin samassa vihkimyksessä. Ja sitten seurakuntaopisto järjesti kirkkokahvit ja miespuoliset kollegamme kaftaaneissa tarjoili sitten kahvit. Sä olit myöskin ensimmäinen naispiispa Suomessa. Miten sä näet, että ajatus paimenesta ja papista on muuttunut näiden vuosikymmenten aikana, kun naiset on tullut mukaan? No tietysti ei sitä voi laittaa niin blokkeihin, että naiset olisi tämmöisiä piispoja tai pappeja ja miehet tällaisia. Että mä yritän olla tarkka siinä, että mä en luo tämmöisiä stereotypioita, koska se syö niin miesten kuin naisten sitä identiteetin kasvun vapautta. Mutta silti mä olen kuitenkin jossain määrin näiden havaintojeni, jos se nyt vanki, niin kuitenkin näen niitä, että monipuolisuuden hyväksyminen ja sen, että papin työtä tehdään oman persoonan kautta. Mä tiedän, että osa piispoista on eri mieltä kanssani tässä, mutta mä en näe mitään muuta uskottavaa tietä eikä tapaa julistaa läsnä olevaa Kristusta, kuin tehdä se oman persoonan kautta. Miten jos sä nyt paimenena katsot tätä laumaa, niin minkälainen lauma tämä on? Minusta seurakunta, jos siinä on lauman johtajana Jeesus Kristus, eikä semmoinen henkilö, joka haluaa itselleen ja omalle egolleen sopivan seurakunnan. Eli oikeassa seurakunnassa meidän täytyy jotenkin kestää toisiamme. Eihän ne Jeesuksen opetuslapsetkaan nyt mitään puhtaita pulmusia ollut. Ja riitoja oli ja kaikkea. Et jollakin tavalla se lauma, niin sen täytyy, silloin kun sitä yritetään tehdä liian yhdenmukaiseksi, niin silloin se menettää jotakin seurakunnan olemuksesta. Ja se on seurakunnan paimenen, mutta myös seurakunnassa muulla tavoin valtaa käyttävien ihmisten minusta oleellinen tehtävä, että teille on annettu valta siksi, että tämä seurakunta, tämä Jumalan kutsu kuuluu kaikille ja kaikenlaisille, ei vaan niille, joiden kanssa teillä olisi kivaa. Jos sä saisit yhden asian muuttaa,
meidän kirkossa? Minkä sä muuttaisit? Vähemmän kokouksia. Me ollaan siis kokoususkovainen kirkko eikä Jeesus-uskovainen kirkko. Useinhan kokoustetaan siksi, että halutaan päätyä niin kuin samaan lopputulokseen. Halutaan, että kaikki on samaa mieltä. Tarviiko kaikkien olla samaa mieltä? No ainakin se on ihan valheellinen tavoite. Mehän emme ole samaa mieltä. Ainahan se on vaikeaa, jos me antaudutaan avoimeen keskusteluun, avoimeen dialogiin sellaisten ihmisten kanssa, jotka ei ole vaan meidän sisäpiirin kavereita. Mutta mitä Jeesuksen seuraaminen vaan sattuu olemaan semmoinen tehtävä, että tässä joudutaan maisemiin, joihin emme kuvitelleet joutuvamme. Joudumme käsittelemään ristiriitaisia tilanteita, vaikka nyt ajatellaan näitä monia muutoksia avioliittolain osalta tai seksuaalivähemmistöihin liittyvissä asioissa. Ne on vaikeita asioita monille ihmisille, mutta ne kuuluvat tähän meidän seurakuntamme. Seurakunta ei kuulu semmoiseen, jossa ei voida käsitellä vaikeita asioita. Eikä seurakunta voi olla sellainen, että vain mun kaverit ja ne, jotka on samaa mieltä kuin minä ja vielä vähän ihaileekin minua, niin ei seurakunta voi olla semmoinen. Siis on ihan tietysti tietyt perusasiat, joissa me olemme samaa mieltä, kun me haluamme kerran kuulua kirkkoon, olla kirkon jäseniä, kastaa lapsemme ja niin edelleen. Ja jotenkin toimia niin, että armoa ja oikeudenmukaisuutta. Mä ajattelin, että siihen ne oikeastaan perustuu ne kirkon kaksi raidetta, ettei ole armoa, jos ei sitä ole myös oikeudenmukaisuuden kautta ja toisinpäin. Että oikeudenmukaisuus on myös armoa. Ja niin, ei meidän tarvitse olla kaikessa samaa mieltä. Semmoinen on minusta aika vaan. Eihän me nyt mitään Pohjois-Koreaa tänne haluta kirkoksi. Niin. Ihmiset on luotu erilaisiksi ja silloin piispa-aikana mä aika usein sanoin, kun silloinkin oli näitä, niin kuin aina on ollut näitä vaikeita ristiriitakysymyksiä kirkon hallinnossa tai muutenkin asenneilmapiirissä, niin sanoin, että mun kanssani saa olla eri mieltä, koska me olemme eri mieltä. Miksi niin kuin jotenkin haiduttaa sitä valheellisesti pois niin kuin lakastamaton alle. Mutta minä toivon, että me olemme, siis niin kun sä puhut laumasta, niin laumalle puhuessa, että mä toivon, että me voimme olla eri mieltä toisiamme kunnioittain. Jeesus, hyvä paimen. Kiitos siitä, että sinä meitä ohjaat ja kaitset ja sauvallasi poimit niitä, jotka meinaa kelkasta jäädä. Ja kaikkia väsyneitä ja kaikkia masentuneita ja ahdistuneita sinä pidät sylissäsi. Tahdon tänään kiittää siitä, että Irjan kutsuit paimenen tehtävään aikanaan ja kuljet hänen kanssaan. Ja tahdon rukoilla kaikkien Suomen pappien ja piispojen puolesta ja kaikkien niiden puolesta, jotka meidän kirkossa kantaa vastuuta erilaisissa tehtävissä ja päättää asioista. Anna sinä meidän pysyä armon ja oikeudenmukaisuuden raiteilla ja katsoa, hyväksyä ja armollisesti ja rakastavasti toinen toisiimme silloinkin, kun ollaan eri mieltä. Kiitos, että olet kanssamme ja siunaat meitä ja heitä, jotka löytävät toivottavasti pienen murusen armosta tämän ohjelman kautta. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna kaikille ihmisille, joiden kanssa teemme työtä tai jotka tulevat vastaan meitä elämämme poluilla. Anna meille armosi ja ymmärryksesi ja syvä rauhasi. Amen. Amen.
Tässä oli tämänkertainen Kirkkovuosi-podcast. Kiva, kun olit mukana. Hyvän paimenen jalanjäljessä jatketaan ja ensi viikolla uuden aiheen parissa. Moi!